Täällä ollaan Raksilan hallilla, täällä on alkamassa kello 17, U18 SM-sarjan puolivälierät, Kärpät vastaan Kalpa ja Kärppien U18 joukkueen vastuuvalmentaja Valtteri Immonen saadaan tähän haastatteluun. Morjesta Valtteri, ja millä mietteillä playereihin? Morjesta ja erittäin hyvillä ja semmoisilla innokkailla ja luottavaisilla fiiliksillä ja mukava päästä pelaamaan näitä niin kuin isoja pelejä. Kyllä, joukkue sijoittui runkosarjassa toiseksi. Minkälainen oli runkosarja Kärppien osalta? Meillä oli tosi tasainen sarja, että pystyttiin niin kuin paljon pelejä voittamaan ja ei semmoisia niin kuin pitempiä tappioputkia tullut tai muuta ja semmoinen niin kuin tosi tasainen ja mun mielestä niin kuin peli kehittyi koko ajan siinä sarjan aikana. Nyt sitten Kalpa vastassa tässä puolivälierä-sarjassa, ja mitä kattelin tuolta tulospalvelusta, niin teillä on ollut helmikuussa 2 kertaa Kalpaa vastaan peliä ja voitot 1-1, eli onko odotettavissa tiukka tasainen sarja? On varmasti, että tosi hyviä tasaisia tiukkoja pelejä on ollut heitä vastaan ja tosi semmoinen, sanoisin, että samantyyppinen joukkue, mitä mekin ollaan sitten, että tekee paljon hommia ja luistelee kovasti ja heillä on omat hyvät juttuset kyllä heidän pelaamisessa ja tulee varmasti tasainen tiukka sarja. Niin, sanoit, että tekee kovasti hommia ja luistelee paljon, eli onko kärppäjoukkue semmoinen vähän niin kuin vanhan liiton kärppäjoukkue, eli liikkuva ja luisteleva ja semmoinen niin kuin peto? No kyllä mulla on ainakin semmoinen niin kuin aina ollut, että mitä Oulun Kärpät mulle on, niin se on nimenomaan just sitä, että tehdään paljon hommia, luistellaan tosi paljon ja sitä me ollaan pyritty koko kausi tekemään ja ollaan kyllä toistaiseksi aika hyvin siinä myös onnistuttu. Teillä on 09 tuossa joukkueessa 08 ja sitten muutaman 10 syntynyt myös, ja 09 voitti viime keväänä U16 SM-sarja kultaa, niin minkälainen kutina sulla on Vade, että menikö Kärpät tänä keväänä pitkälle? No kovia pelejä, tiukkoja sarjoja varmasti niin kuin kaikki tuossa on ja hyvin meidän pitää pelata, että jos halutaan pärjätä, mutta mulla on hyvin luottavainen fiilis kuitenkin siitä niin meidän joukkueesta ja meidän pelaamisesta niin kyllä meillä tavoitteet on mennä mahdollisimman pitkälle. Kysytään loppuun vielä semmoinen, sulla on tuossa Aisa-parina valmennustiimissä niin pari kokenutta jääkiekko-legendaa, Mika Pyörälä ja Mikko Alikoski, niin minkälainen valmennustiimi teillä on? Meillä on aivan äärettömän hyvää valmennustiimiä ja tuossa niin kuin sanoinkin runkosarjan jälkeen, että en varmasti ole niin kuin jääkiekko-valmentamisesta nauttinut ikinä näin paljon, mitä tällä hetkellä. Että se, että valmentajakokemusta ei ole vielä niin paljon, mutta sitten se, että heidän semmoinen niin kuin kokemus sitten, että ovat pärjänneet ja voittaneet ja pitkät urat sitten pelaajana, niin myös se, että he osaa tietyllä tavalla rauhoittaa tilannetta monta kertaa hyvin ja he on ollut monennäköisissä paikoissa, niin se kokemus sitten taas, että mitä he pystyy niin kuin auttamaan pelaajia ja kertomaan pelaajille tietynlaisista hetkistä ja muista, niin se on kyllä ollut tosi arvokasta. Ei mitään. Kiitos oikein paljon haastattelusta Valtteri Immonen ja Kärpille kovasti tsemppiä playereihin. Kiitos paljon.